Niin, ja just se, että, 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 että mä ymmärrän sen, kun, kun sitten sieltä tosiaan murehdittiin sitä, että et, et laulu on niin tärkeä ja sitten se ei soi. Se voi olla totta. Minähän en tiedä, mikä siellä radiossa tarkkauttaen soi, mm. mutta ei me myöskään saata pilata sitä taidetta. Et sen et, soiton et, takia. Niin, et, nyt, nyt me tehdään... Oletetun soiton ol, takia. Niin, oletetun soiton mm. takia, nyt me tehdään tällä tavalla. Ja jos te ootte jälkeenpäin hirveän katkeria mulle, niin ette sitten koskaan enää tilaa multa yhtään mitään tuotantoduunia. tervetuloa Anssin studioon. Täällä ollaan edelleenkin tiiviin keskusteluun tota, kuumassa, kuumassa tunnelmissa Joo. ja Jaakko Martikainen vieraana. Mm. Ja, tota noin, niin, äh, sä oot tuottanut levyjä lukuisia, voisi sanoa, muun muassa Samuli Putroa ja CMX, eikö niin? En CMX. Eikö, en anteeksi, en. Otta, niin, Joo, niskalauka. Miten sä siihen ihan kuin hakeudut tai ajauduit? Mä ajauduin siihen. E Evo soitti mulle, joka oli silloin Spinefarmin. Pääkkösäri kuin oikea käsi. Mm -hmm. Ja aika usein Riku usko Evo. No muun muassa just siinä, että se Nightwish kannattaa kiinnittää. Okei, okay, Ja niin. usko myös siinä, että se niska kannattaa kiinnittää. Mm. Niin, niin, että bändi, jolla on niin tämmöinen tavallaan humppa nimikin. Että, mm. eli, että, se, että, se ensin vaikuttaa siltä, Timo okay. Rautianen ja Trio yeah. niska laukaus. He olivat tehneet siis kaksi levyä Spinefarmille. Eli Evosta tämä lähti liikkeelle. Evo soitti mulle, että hänen nähdäkseen Trion on starttisi levytuottajan, joka sai siihen jotain uutta perspektiiviä siihen kolmosalbumin äänittämiseen. Ja että hän on sitä mieltä, että se on sinä. Ja sieltä on näytetty vihreätä valoa yhtyjenkin puolesta. Ja kyllä mä sitä kummastelin, että minkä takia se sitten minä olisin. Mutta mietin sitä myös niin, että mä pidin kyllä bändistä kovasti ja ja omasin kyllä mielestäni ideoita, että kuinka sitä voisi tätä bändiä tehdä vastaisuudessa. Mm. Ja sitten mä menin tapaamaan heitä. että rautiasen mä tunsin Timon jo pidemmältä ajalta, mutta, mutta en, en mä muita yhtiöjäseniä tuntenut oikeastaan millään muotoa. Ja sitten me käytiin työhön ja todettiin, että me tehdään se levy kimpassa. Ja sitä kautta mä sitten ajauduin myöhemmin sit tuottamaan muun muassa vaikka just Samuli tai... Tai olemme Ismon kanssa, me tehtiin... Se on tällä haavaa tätä Alangon, Alangon, viimeisin studioalbumi, eli Ismo Kullervo Alanko. Siinä mä olin tavallaan ikään kuin, niin kuin esituottamassa sitä ja, ja teki tekstejä hänen kanssaan per, perkaamassa ja tutkimassa. Et, et kaikki on, on oikeastaan johtunut siitä, että mä lupauduin siihen Niskalavaushommaa, niin. Joo. Miten, tota, niin. miten kun sä, tota, mikälainen sä niin kun, miten sä, lähdet siihen asiaan niin pureutumaan? aina jokaisen kohdalla Onko se no, kyllä siinä, tapa? No siinä on, se peruslähtökohta on aina sama. Eli pitäisi löytää sellainen kulma siihen materiaaliin, että mä koen sen materiaalin hyvänä ja mielestäni löydän sit kylliksi erilaisia reittejä, joista me saan, saadaan sitten parempaa. Et, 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 siis se tiivistyy siihen, että miten hyvästä tehdään parempaa. Mm. Et jos se on nyt hyvä, niin kuinka se mm. voisi olla eriomainen? Ja siihen liittyy kaikki. Et, et, kyllä esimerkiksi, vaikka surupuukappale oli alun perin paljon pidempi, siinä oli sinne pitkä instrumentaalijakso, millä se alkoi. Ja sitten säkeistön melodiikassa oli kaksi nuottia. Niin, niin, siinä oli hyvin selkeä siis se peruslähtökohta, että se kappaleen mitta oli varmaan kuusi minuuttia. Ja koska se ydinriffi, millä se viisi alun perin lähti käyntiin, muistutti mua valtavan paljon semmoisesta hyvin onnistuneesta kappaleesta, mikä oli tuore EP ja sen nimi kappale nyt on mies. Hmm. Niin sitten kun me kuunneltiin sitä alkuperäistä demoa, niin, niin mä timolle sitä mietin, että, että musta on tämä alkuriffi Oikeastaan sama riffi kun se nyt on mies, mm. mutta ei niin hyvä. Mm. Et mitä tuolla tekee ylipäänsä mm. edes? Ja sitten toi säkeistön melodia on mun mielestä tuohon muuhun ainekseen nähden niin kapea, että mun mielestä se olisi hyvin tärkeä, että se olisi rikkaampi se melodia. Mm. Mm. Ihan vaan takia, että, että, että kahdella ensimmäisellä levyllä monet niistä melodioista oli ollut kuitenkin niin ehkä kahta tai kolmeen nuottiin. Mm. Ja musta oli jotenkin kiehtovaa ajatella se niin, että se olisi rikkaampi. Ja totta kai Timo menisi vähän suuttua, hän oli kuitenkin aika ehdoton, mutta tota, mutta sitten kun hän vähän penseesti sitä, sitä kysyy, että no miten se nyt sitten pitäisi oikein Herran mielestä mennä, niin, niin, niin mä kuitenkin tiesin sen, että kun hän rakastaa tiettyjä asioita niin paljon, vaikka just Neil Youngia ja mm. Black Sabbathia, mm. niin, niin pohdin sitä sitä kautta, että, että kun se säkeistön sointukuvio muistutti minua Black Sabbathista, mm. Ja sitten mä kysyin häneltä, että et eihän Osi tällä tavalla niin tämä sun alkuperäinen melodia. Niin, niin. Et Osihan rakastaa Beatlesia juuri niin kuin Timokin rakastaa Beatlesia. Niin, kyllä. Niin, että miten se Osi sen laulassa? Osi tekisi varmasti paljon runollisemman mm. melodian, jossa ois niin neljä erillistä jaksoa. Kun siinä on neljä kiertoa. Mm. Okei, okay, just Joo. se kehittelistä tavallaan sitä niin. teemaa jostain. Ja sit, sit kun mä mein seuraavan kerran paikalle sitten, kun Jyväskylässä aina tehtiin demoja viikonloput. Mm niin sitten rupesi tulemaan sitä melodiaa. Ja sitten ihan just se osi juttu se. No, Tämä on tosi rikas, tosi polveileva vuolas. No niin, niin, tätä se tuottaminen on. Eli tavallaan kun sä, tykkäs, kun sä meet siihen biisin, niin sisälle ja yrität tehdä siitä niin kuin, tuoda mukaan ideoita, mitkä sitten niin kun... Ni niitä, niitä, niitä käytetään tai ei käytetä. Joulkailla. niin nimenomaan, niin. mutta mä mutta ajattelen sen niin, että, että mä kuuntelen sitä joukkioa, joka sitä levyä tekee, tai sitä yksittäistä tekijää, joka sitä levyä tekee, niin kuin vaikka Putron Samuli. Mutta jos mua ei kuunnella myös, niin silloinhan se yhteistyö niin se ei ole yhteistyötä, siis ei. siinä ei ole mitään tolkkua. Ja, ja silloin, kun löydetään riittävissä määrin yhteinen sävel, että molemmat on taatusti eri mieltä, ja taatusti välillä riidellään, ja taatusti joku pahoittaa välillä mielensä. Mm. Mutta kun me kuitenkin kuljetaan jonkun tietyn laulumateriaalin kanssa samaa päämäärää kohti rinnan, vaikka niin, että todella välillä suuttuu mm. ja, ja mm. ei suostu puhumaan mulle hetkiseen, niin, niin. niin mä kestän tämän kaiken kyllä, koska tärkeintä on kuitenkin tehdä parempi levy kuin se olisi ollut niillä raakademoina. Kyllä. Tota, miten sitten tämä varsinainen niin kun tekninen puoli plus studiossa työskentelemme, vaikuttaako siihen vai onko sun lähtökohta niin se, musiikillinen lähtökohta pelkästään vai tuot sinne studioon sitten? Kyllä minkä... mä siihenkin toki va vaikutan varsinkin, kun Samulin se eka levy, se juhla, niin sinnehän mä oon soittanutkin raitoja todella paljon. Sehän oli hyvin pelkästään levy, Oli, oli, mutta silti, ja silti jo. siinä on, siinä on, mä oon tikannut sinne tosi paljon kaikkea. Siis ne on rakentu sen nippusoundeja. Joo. Että et, et on monta kitaraa, jotka eri kapoasetuksista soittaa niinku, teoriassa samaa asiaa. Joo, <laughs> mutta tota... kyllä semmoista, niin semmoista kudelmaa. Joo, nimenomaan. Ja. Mutta tota, kyllä mä sen niin näin, että, että se studiotyö on tietysti myös luovaa, mutta ei se ole mulle koskaan ollut puoliskaan niin luovaa kuin esituotanto. Mä oon mm. aina tykännyt esituotannosta paljon enemmän. Kyllä, kyllä. Koska siis se, että se laulu joko pikkuhiljaa muodostuu vasta siinä, kun mm. tehdään työtä, tai sitten niin, että et meillä on jo joku hieno valmis laulu, niin kuin vaikka Samulin Elämä on juhla, mm. mihin mä uskoin heti. Mm. Vaikka siinä ei... Se melodiahan on, on tavallaan melko kursorinen, mutta mm. se kappale on todella suuri kappale. Ja, mm. ja sitten siinä nimenomaan, kun... Ymmärsi sen aika nopeasti, että, että nyt pitäisi olla jotenkin hyvin hienovarainen. Et sitä perustetta ei voi rikkoa oikeastaan mitenkään. Et se peruste on just se, että hän soittaa sitä vaihtoparinäppäilyään näppäilyään ja laulaa just niin kuin laulaa. Mm. Mutta jos se on ihan vaan semmonen, niin sitten se ehkä voi olla, että, että se ei ehkä soi riittävästi. Ja sitten kun me. Keksittiin se Ahti Maria Aho, että, että Ahti on aina tehnyt helkkari hienoja jousiarreja, oli se Leivin ja mm. tai Alango Ismo tai kuka milloinkin. Niin, niin, että et... Saadaan tavallaan liha Niin, et, ja, että Ahti varmaan ymmärtää sitä biisiä ihan eri tavalla kuin juuri kukaan muu tässä maassa. Ja että jos hänet saa tekemään sen jousisovituksen siihen, niin se on varmaan niin kuin sillä valmis, niin kuin se olikin. Se, joo, ja sehän on tavallaan tuommoinen... Niin kuin, ö yksi pieni omakohtainen kokemus siitä, että esimerkiksi niin kuin, tai epäilys siitä, että joku, niin kuin, on hieno, että tämmöinen biisi, mikä on hyvin tämmöinen akustinen biisi, kuitenkin niin saa huomiota paljon, koska se on niin hyvä biisi. Jo jo. Mutta tavallaan esimerkiksi niin kuin, taas palaavaksi niin hivenen taaksepäin, missä puhuttiin aikaisemmin tästä, tästä niin radio, radiokuviosta, niin jotkut radiothan karsastaa soittaa sellaista kappaletta, jossa ei ole rumpukompia tai luuppia tai jotain muuta vastaavaa. Niin, oli siinäkin. Että, tämä, niin, että levy pyydettiin, varmaa. levy puolelta, puolelta pyydettiin ja jossain vaiheessa ihan jopa vaadittiin, että siinä pitäisi olla joku pulssi. Siis mm. Mutta kyllä mä sitten ilmoitin heille, että mä, mä lopetan työt, jos... Ei <laughs> ihan oikeasti. <laughs> niin, siinä taas et, oli tämmöinen kuitenkin, että et näkemys pitää olla selkeä. Ja, ja niin, niin että totta kai. Ja, ja mä koin, että me oltaisiin Ammuttu Samuliin jalkaan, jos siihen olisi laitettu pulssi. Se ei ole semmoinen laulu. Ja oikeassa olitte. Niin, ja just se, että, että, että mä ymmärrän sen, kun, kun sitten sieltä tosiaan murehdittiin sitä, että, että, että laulu on niin tärkeä, ja sitten se ei soi, ainakaan kovin montaa kertaa, niin jouduin miettimään sitä, että no, se voi olla totta. Minä en tiedä, mikä siellä radiossa tarkkaan ottaen soi, mm -hmm. mutta ei me myöskään saada pilata sitä taidetta et sen soiton takia. Et, niin, et, nyt me tehdään tällä, oletetun soiton takia. niin, oletetun soiton takia. Että Nyt me tehdään tällä tavalla. Ja jos te olette jälkeenpäin hirveän katkeria mulle, niin ette sitten koskaan enää tilaa multa yhtään mitään tuotantoduunia. Että, että se on hyvin yksinkertaista. Te, tehkää se remix sitten siitä. <löshat> <löshat> ei, <löshat> ei, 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 <löshat> ei, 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 mä, mä, oikein ei, ei, no ei, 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 mutta, mutta tämä on hyvin selkeää, että, että en mä ole kovin säikky. Ja jos joku ajattelee vaikka, että, että nyt se meni hullu pilaamaan sen, ja se olisi ollut ihan toisenlainen kaupallinen menestys, niin kaikkihan tämä on ymmärrettävää, mutta kun minut kerran palkattiin töihin, niin sinnehän mm. palkattiin minut. Kyllä, kyllä. <lossuthuus> niin, nimenomaan. Ei, joo, e, kyllä, ei, ei jotakuta toista. Kyllä, kyllä. Ja, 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 ja niin, tavallaan siis tuotteen yksi tärkein on on se, että et sä, sä oot, niin oot, oot määrätietoinen, ja sä et niin kun mene tuulen mukana taivuun minnekään niin kun liikaa. No mun mielestä liikaa, ainakin, koska no. mä ajattelin sen niin, että et, et, et jos me... Tilataan nyt vaikka Jurekilta laulu ja hänen materiaalinsa soi upeasti radiossa koko ajan mm. ja me halutaan ensisijaisesti, että me tarvitaan laulu, joka soi kaikilla kanavilla tauotta, mm. niin kannattaa mennä Jurekin luokse. Niin. Mutta, mutta jos ja. haluaa jotain ihan muuta jälkeen, niin silloin saattaa olla jopa viisasta kääntyä minunkin puoleeni, Kyllä. Mutta, mutta en mä ole mikään kummoinen tähtien tekijä koskaan ollut enkä, enkä tosiaankaan niin kuin koe, että... Että mä olisin pystynyt jotain myyntilukuja kauheasti lisäämään. No, niissä kyllä tietysti ne myyntiluvut kyllä moninkymmenkertaistuu, mutta. Tuota, mut mut Mä oon vaan musiikin rakastaja, jos mä sitä tuottamishommaa ajattelen ja. Ja omaan tietyt mielipiteet ja pystyn muodostamaan mielestäni aika nopeasti näkemyksiä siitä, mihin suuntaan jotain asiaa kannattaisi viedä. Mutta toki se on vain yhden ihmisen näkemys ja mielipide ja tapa toimia. Ja joku muu voi tehdä sitä ihan toisen tyyppisen, se on aivan Mutta sehän on tuottajan tehtävä, eikö niin? tuo, on, on Sen oman on, on. Mutta, mutta kyllä mä sen niinkin näin, että, että jos tuottaja kerran palkataan, niin eihän hänen käsiään saa sitoa. Ei, ei se niinkään käy. Hmm.